suksin vittuun siitä haisemasta. Terve vaan itsellesi. Mä kun kuvittelin, että sä lupasit pysyä erossa meidän asioista. Muutin mieltäni. Älä möykkää, mennäks sä tappaa sen? Pitäis kyllä. Tapa mieluummin pihalla. Saatana! Onko sen niin, että täällä ei saa kattoo edes teatterin rauhassa? Mä alkaa riepua toi sun hellämielisyytes. Ensin romppaan ja sitten Stig ja nyt Heikki. Anna sen nyt sanoa edes asiansa loppu. No, Törnqvist tuli ja otti mun tehtävät. Törnqvist. Tässä kylässä ei ole yhtään ihmistä, joka tohtisi käräyttää meidät. Me mennään jouluna valtionkonttoriin ja hallitaan korvaukset tiskiin. Ja mitä te sitten sanotte, kun ne kysyy, että mistä nämä rahat ovat kotosi? Ei tullut sellainen asia mieleen vai? Mulla on yksi opiskelijakaveri töissä varustamossa. Mä kirjoitan teille passit ja lähetän teidät matkaa. Mä haen teidät aamulla. Se on ansa. Minkä tähden se nyt semmoisen ansa teistä? Minkä tähden se on niin auttavina, vaikka siitä on saatana koko ajan pelkkää harmia? Nyt et rupee mättää sitä. Sen tähden, jotta mä oon joskus oltu kaveria. Sitten ollaan sujut eikä nähdä enää ikänä. Sopiiko? No? Pysytte kotona, ettekä tapa ketään.